Elääkö? Sen näe. Kato, niin elääkin. Wow. En oo ennen nähnyt rappua. Me kikkailtiin ravoilla tuolla. Onkohan ne ollut pitkään tossa? No toisenaan ton miehen rapu mennä. En mä tiedä. En tiedä, Vapu. tykkää varmaan hyvää. Rapu Ylöjärvi. Niin, mutta ota, kato minkä vuoden lupa. Niin. Se on voi mitään. Tiedätkö, tää voi olla hyvin jäänyt viime talvena. Onks noi ollut koko talven tuossa häkissä? Ui, yes! Onks se saa? Mitäs sinne alkaa? Häh? Tosta. Tosta miten? Tossa on tollanen. Ota yksi. Hyi että, kato, tuolla on saksi irronnut tuolla. Ei sairasta! Kato, se on se. Mitä? Ota. Hyi! Oi! Ota. Älä sitten! Mä on kalliolla. Joo. Ota mukaan! Älä! Joo, ota mukaan se. Ei, mutta ota mukaan se, mennään pelottelemaan tytöt. Joo. Ota siitä ota vankin. siitä. Ei, ota ylempää siitä kehosta. Ei kun siitä niin, se on hyvä. Ei se saa parempaa. Ei kun siis toi. Ei saa käännettyä enää. Kato. Noniin. Hyi törkeä. Mitä silloin? Mä Matoja! Pikku Tiimo! Syrjääkö se? Nyt tulee meidät sinne. Mitä Hyi! Mitä hitsiä? Ottakaa nyt yksi. Otetaan yksi. Tää takaisin. Otetaan yksi. Hyi se on tolta irronnut se. Ei se pysty ottaa, noniin. Heitään tää takaisin. Ota, älä nyt pistä sitä siihen. Karko. Laita se siihen kalliolle. Vähäksi. Heitä tää sinne. Heitä sinne ihan samaan päin. Mut varo ettei se karkaa. Kato. Hyi että se on ruma. Ei siinä ollut. No se ajaa. Ota se mukaan. Mennään. Noniin. Mennään. Mikä se on? Katsoppa kun pistää jonkun tällä. Nappasee tän poikki. Ui morjo! Kato. I am destroyer. Pitäisikö kato pistää sormen? No ei kannata pistää. Oi. Kato. Meillä ainakin pikkupojat yhdellä leirillä. Vedä se tuota pois. Joo. Me pikkupojat otti yhdellä leirillä näitä, siis käsiinsä vaan. Hyi että. Hei. Ota telefoni. Ei se halua. Ota, noniin. Vitsi sillä on voimaa. Nyt laita. Alex, laita sormi. Noniin. Tää on ohuempaa. Tunari.